Salesiaan ja olin tekemässä just sitä check-inia tonne koneeseen. Niin sit se alkoi herjaamaan, check-in ei onnistu. Kävikin sit ilmi tässä check-in yhteydessä, että passi pitää olla 6 kuukautta voimassa, jotta tonne kyseiseen maahan voi edes mennä. Huomen kello 11 illalla lähtee lento, että tämmönen pieni tuskan hiki nousi ohimolle, mutta kiitos Facebookin, sain minuutissa ohjeet siihen, miten tämä pikapassi tai expresspassi siis haetaan. On olemassa siis pikapassi, jonka saa lentokentältä, mutta se on siis voimassa vaan tämän matkan ajan ja se ei käy suurimpaan osaan maihin. Ja sitten on olemassa tämmöinen expresspassi, jonka voi tilata vielä saman päivän lähtöaamuna. Se on voimassa sitten 5 vuotta. Mutta nyt mun täytyy vaan jotenkin saada raahattua huomenna 8:00 ja Lucia ja itseni tonne Pasilan asemalle. Suosittelen joka ikistä ihmistä, joka on lähdössä reissuun, katsomaan sen passin voimassaolopäivämäärän hyvissä ajoin etukäteen. Ei esimerkiksi vuorokautta etukäteen, vaan mielellään vaikka niin kuin 2 viikkoa etukäteen. Kerron huomenna, lähetäänkö me vai eikö lähetä. Nyt mennään katsoa, että onko se passi täällä. Toivottavasti. Passit on täällä ja matka voi alkaa vihdoin. Lucy, onko se valmiin lähteä? Rania? Todellakin. Seuraavaksi mennään. Mä olen siellä lentokoneeseen. Siellä on isolla, mun synttärs on siellä ja silloin mä oon jo Big Sidella. Malesiassa. Eikä jatketa matkaa sitten kohti Malesiaa. Huomenta. Me ollaan noustu vihdoin täällä Malesiassa ja aika kiva näkymä avautuu tästä ikkunasta. Mä tuun. Mä otan vaan sun pyyhkeen. Me lähdetään Lucian kanssa nyt uimaan. Lucy! Vähän on tällainen pöllänen olo, koska toi aikaero on 5 tuntia, eli Suomessa on tällä hetkellä 10:12 kello päivällä ja täällä on jo 10:05. Me vietetään seuraava kuukausi meidän ystävien luona täällä Malesiassa ja tuun tekemään täältä noin kerran viikossa videoita ihan meidän normielosta ja saatte tietenkin myös toivoa, jos teillä on jotain toiveita. Täällä on sadekausi meneillään ja nytkin alkoi just sataa, eli itse asiassa täällä voi tulla hyvin paljonkin tätä sadetta kerralla. Ja Ronja käy täällä kotikoulua, eli mä pidän sille opetusta tai se tekee omia tehtäviä, jotka me sitten yhdessä katellaan läpi. Siitä on tulossa myös video. Ja mä teen täällä videoita ja muita hommia ja Lucia lomailee. Me ollaan menossa syömään just intialaiseen meidän eka ilta ja täällä on vähän väsymystä ilmassa. Joo, äiti tulee. Kato Lucy. Aa, se jo. Se on hieno. Voikohan siinä mennä ratsasta? Täällä on meidän Malesian ensimmäinen päivä päättymässä. Tai siis se on päättynyt Malesiassa aikoin sittenkin. Täällä ei tuu unta. Me ollaan yritetty kyllä 3 tuntia. Minkälainen eka päivä teillä on ollut? No, Elsa, mulla on ikävä sua. Ronja, minkälainen päivä sulla on ollut? Tosi kiva. Kello on siis 20:44 Suomessa. 1.44 Kuala Lumpurissa. Me oltiin syömässä tosi hyvässä intialaisessa. Niin, se oli ihana paikka. Mikä on sun lempijuoma täällä? Mangasmoothie. Oh, vitsi, on hyvä täällä. Ja mulla on semmonen kokemus aiemmista kerroista, on nyt meidän 4. kerta täällä Malesiassa, että menee semmonen 5 päivää, että päästään tästä aikaerosta. Nyt alkaa meidän toinen päivä Malesiassa ja eilen mentiin nukkumaan joskus 2 aikaa yöllä. Mutta siitäkin on selvitty. Nyt ne täällä nuokkuu. Tänään me tehdään retki tämmöselle Genting Highlands -vuorille, jotka on tässä Kuala Lumpuriin ihan lähettyvillä. Tästä menee ehkä semmonen 45 minuuttia tunti ajaa tonne Kuala Lumpuriin. Ja täällä me mennään gondolihissillä tonne ylös. Ja toivottavasti nähdään maisemia. Täällä on ihan hirveä heissi, eli tämmönen savusumu tällä hetkellä, joka johtuu saasteista. Mun tuli just julki, että täällä poltetaan muun muassa brittien muoviroskia, Uuden-Seelannin muoviroskia, tosi monen maan
länsimaan muoviroskia täällä Malesiassa ihan tuolla metsissä vaan jossain nuotioilla. Ja se on käynyt just ilmi. Ja osittain siitä syystä täällä on nämä ihan hirveät savusumut, jotka aiheuttaa sen, että esimerkiksi tuota vuorta ei kunnolla näe. Se on tosi surullista. Mulla on tulos jonnekin viidakkoon. Ja me ollaankin tämmös ihan jättimäisessä oikeesti ostoskeskuksessa, joka on siis ihan niinku tajuton. Plus, että ne rakennetaan tätä jättimäistä huvipuistoa sisään. Miten sä haluat? Mikä rooli on sua? Terasseli. Onks tos omenahyviä? Voit on niin hyviä, että sun Lucia, onko se hyvä se sun strösseli? Roni, onko se hyvä? Vähän vanha. Mulkin tää mun haamuhunkki on toi vanha. Ja vielä tämmöses munkkimestassa vanha munkki on mun mielestä niinku tuplahäväistys. Krispy Kreme donuts ei ollut ihan niinku meidän maku. Tänään on vähän sateisempi päivä. Täällä kun sataa, niin sataa oikeesti aika kunnolla, ei mitenkään sellainen pikkasen ripottele. Mutta ei se mitään, täällä on silti tosi lämmin. Itse asiassa tää sade vähän helpottaa tätä kuumuutta ihanasti hetkellisesti. Mitä sä oot tekemässä, Ronia? Kirjoitan mun päiväkirjaa, miten tää eilisen päivää meni. Luotko ihan pikku pätkä siitä? Pintikapum, pintikapum, pintikapum. Onko tää sun Läksyjoel? Joo. Eli siinä on, mitä siinä tehdään? Siinä on vuoropuheluita vai? Joo. Monennen luokan sä oot Joel täällä? Neljännellä. Läksä on oikeesti Suomen kakkosella. Niin, sä oot siellä sama ikäinen kuin Ronia. Teillä on aika samoja juttuja. Roniallakin on just vuoropuhelun tekemistä. On. Supernyrki. Me ollaan lähes tämmöselle viidakkoretkelle tässä Kuala Lumpuriin. Täällä on tämmönen pikku viidakko, johon mennään tänään retkelle. Ja tässä tuli tämmönen maastopyöräilijä mies vastaan. Niin arvatkaa, onko hän suomalainen? Mut hauskaa. Ainut tyyppi, ketä me tässä ollaan nyt nähty, niin on suomalainen. Joel, kerroppas tänne kameralle, mitkä oli ne ohjeet, miten pitää toimia, kun näkee apinan. Ei saa hymyillä eikä näyttää hampaita. Minkä takia? Ettei ne hyökkää kimppuun. Kärme voi tippua päähän. Mua alkoi vähän pelottaa. No ei sinullakaan nyt ehkä nää viidakkokengät kaikki. Ei todellakaan. Mulla ei todellakaan ole viidakkokengät jalassa. Onneksi mulla on sen tästä tämmönen viidakkopaita. Kärme voi tippua päähän. Joo voi. Mutta se on harvinaista. Kauhean todennäköisesti. Ei oo missäkään. Kyllä tää on toi sellasii pikkukärmeet tähän. Alko islamilaisten rukouskutsu. Huomaa, että ei olla ihan hirveä syvällä viidakossa. Miten tää on lakko? Kuuli apina ääntä. Orava. Tai sit se on majava. Orava tai majava. Huh, miten kuumaa. Ihan sairaan kuuma. Koko ajan olis kun saunas olis. Lucia. Apinat voi kuulemma olla välillä vähän aggressiivisiakin ja vaikka pölliä kaiken. Joten mä lähden kanssa vähän eteenpäin, muut meni jo. Mare ajatteli ryhtyä tämmöseksi viidakkokiipeilijäksi. Jos joku ei usko, että täällä on kuuma, niin tässä on todiste. Tosi liukas. Sattuko polviin? Tuliks haavat? Varo, se on ihan siis jäätävän liukas. Tässä ei näy tätä jyrkkyyseroa. Ensimmäinen ihminen, joka ei liannu muuta kuin muutama sormen päät. Oh my god. Oh my god. Apo, sun selkäkin on ihan naaru. Thank you.
pikaisesti siirrytty paikalliseen aikaan, eli kello on 8.09, Suomessa kello on 3.09. Ja mä oon ihan super ylpeä, että myös meidän lapset on täällä pirteinä hyvän tuulisina. Lähdössä. Oonakin! Ja Oona nyt on aina pirteä hyvän tuulinen ja lähdössä meidän ystävän Joelin rugby-turnaukseen. He, minkälainen peli on rugby? Mitä siinä tehdään? Sellainen, että siinä taklataan ja se... Taklataan ja saattaa tulla verta nenästä. Me ollaan Marenkaan täällä sateenvarjon alla. Mut ei ihan sadetta varten, eikö vaan? Tulee ihan semmonen kuninkaallinen olo, kun on kattonut joskus tää leffoja, missä ne kuninkaalliset möllöttää tämmösen rugby-turnauksen. Puuttuu vain ne sulkahat. Niin, ja semmoset valkoiset vaatteet. Mm. Aika ihana kukaan toi mun kummipoika mulle toi. Kiitos. Mun Joelle Isla tulee täällä. Se on jo kävelemässä täällä Fenian sisällä. Tämmönen oli meidän ensimmäinen viikko täällä Malesiassa. Mennyt suurimmaksi osaksi aikaerossa toipumiseen ja mahtunut monta ihanaa juttua myös mukaan. Muun muassa se, että Lucia oppi uimaan. Ja tietenkin se, että me ollaan saatu viettää aikaa meidän ihanien ystävien kanssa. Matka jatkuu vielä 3 viikkoa, eli ainakin 3 vlogia lisää tulossa täältä. Ja toivottavasti päästään myös jossain vaiheessa jonnekin reissuun jonkin ihanalle saarelle. Mä unelmoin Malediiveistä tai Sri Lankasta. Mut katsotaan, mihin me päädytään. Kiitos, kun oot ollut seurana tällä videolla ja laita peukku, jos tykkäsit. Ja toivottavasti haluat katsoa myös lisää meidän matkavideoita täältä Malesiasta. Ja Instastorista voitte seurata joka päivä meidän elämää täällä. Käykää ottaa haltuun äidin puheenvuoro Inariinsta. Adios!